Positiiviset ry järjestää avoimia tapaamisia ja tilaisuuksia, joissa voi tavata toisia HIV-tartunnan saaneita tai heidän läheisiään. Nyt istun Positiiviset ry:ssä ensimmäistä kertaa. Tänne tuleminen jännitti. Kaverini jäi odottamaan auton 10 minuutiksi, että jos haluan tulla saman tien ulos. Mutta en lähtenytkään. Itse asiassa minun piti tulla jo viime viikolla, mutta uskallus ei riittänyt. Nyt tuntuu siltä, että onneksi tulin. Kun sain HIV-tartunnan, ajattelin, etten ikinä puhu asiasta kenellekään. Nyt olen jo 2 vuoden ajan käynyt Positiiviset ry:n tapaamisissa. Olen saanut paljon ihania uusia ystäviä. Välillä tunnen positiivisuuden jopa siunaukseksi verrattuna siihen elämään, jota elin yksin, puhumatta asiasta muille kuin lääkärille tai hoitajalle. Keskustelut ja koulutukset ovat olleet niin avartavia, etten enää koe olevani erilainen tai huonompi. Pikemminkin päinvastoin. Elämäniloinen ja myönteinen uudesti syntynyt ihminen. Olen tullut mukaan vertaistoimintaan melko nopeasti. Homma on tuntunut hyvältä. Tapaamiset ovat jotain aivan uskomatonta. Niissä tiivistyy minusta se kaikki hieno, mitä vertaistuki on. Välittömyyttä, tukea, voimaa, ystävyyttä ja silmiä avaavia keskusteluja. Koen saaneeni myös koulutuksista hirveästi hyvää. Sellaisia kertomuksia ja tarinoita, joista olen itse voimaantunut. Tapaamiset ovat kokemusten jakamista. Voivat ne olla vain yhdessä olemista, missä koko HIV unohtuu. Tavatessani muita HIV-positiivisia oivalsin, kuinka yksin olin sittenkin ollut. Olin pärjännyt hyvin, kun en kohdannut omia pelkojani. Muiden HIV-positiivisten seurassa pelot haihtuivat taivaan tuuliin. Vertaistuki-sana tuo mieleen jotakin tai jonkun, jota pitää tukea. Koska en nähnyt itseäni sellaisena, kesti kauan ennen kuin tulin toimintaan mukaan. Vain tämä kaduttaa. Toisia positiivisia tavatessani en nähnytkään horjuvia sieluja tai riutuvia ruumiita, vaan elämän iloisia, kauniita, ystävällisen oloisia terveitä ihmisiä. Se, että kyetään näkemään yhdistävää ja arvostamaan erilaista, on vaan helkkarin hienoa. Olet lämpimästi tervetullut tapaamaan toisia HIV-tartunnan saaneita tai heidän läheisiään. Katso tietoja tapaamisista ja tilaisuuksista osoitteessa positiiviset.fi.